Siis mikä tää mehtonka on? Tää on palliseksimulaattori. Lööl. Onks noin niinku jotain? Joi. Tän pelin teemana on pallitiikka. No joo. No siis tän pelin tarkoitus on laulaa seksi mun alapäähän kaikkien nähtävillä. Mistä tulikin mieleen? Kattokaa mitä yksi tyyppi linkkas mulle. Hi, my name is Tom Pearl, and I'm going to eat my diarrhea for you. Fine, I get some diarrhea. Älä, hei, please. Mulle tulee noista mummu-jutuista mun porno mieleen. Viime kesänä mun iskä ja äiskä lähti kahdestaan mummolle ja jätti mut pornolaan. Aina lähti jonnekin mummo panoreissulle vai? Joo, vähintään. Kuitenkin mummu naulapyssy mua 247. Mä olin siellä 3 viikkoa. 3 päivääkin tekee jo tiukkaa. Sen kun venytät mehtonkaa sen vieressä. Himota kun mummu kuorsaa. Mun luumut Kun Jetro ruustetin mehtonka kotka pornon päivien jälkeen. Palliseksi. Joo. Mun luumut oli turvoksissa. Meidän tarvii tietää millessä mestarileipuri vatkaat sun kermat. Mä tassitty. Jetro ruustetin mehtonka porno. Ehkä Allu on kerrankin oikeassa. Ei tätä halua kukaan nähdä. Mehtonka Oli turvoksissa. pornon. Palliseksi.